Ja eversti Petteri Rokka, mitä perinnekomentaja tekee? No, mähän olen oikeasti maastokoulun apulaisjohtaja, mutta sen toimin ohella mä olen rakuunoiden perinnekomentaja. Ja niin kuin komentajalle kuuluu, niin mähän pidän yllä tätä rakuuna henkeä. Eli vaikka nyt sanotaanko, että joukot tästä häviää, kun eskatoona lakkaa, niin mun tehtävä, niin kuin maastokoululle on tehtävä vaalia rakunaperinteitä, niin mun tehtävä on ikään kuin valvoa ja vaalia, että tämä rakunahenki täällä pysyy. No miten se pysyy? No se pysyy sillä, että meillä on erilaisia toimia. Otetaan nyt vaikka Rakunakillan kanssa yhdessä, niin järjestetään Pride Defendin juhlat. Rakunakilta näkyy, me tuetaan Rakunakiltaa erilaisissa toimissa. Rakunakiltahan Lappeenrannassa ehkä näkyy parhaiten joka kesä näillä perinneratsukoilla. Joo. Ja tämän tyyppistä toimintaa. Ja sitten toki onhan meillä Rakunasoittokunta. Mä olen apulaisjohtajana Rakunasoittokunnan esimies ja mä aina sanonkin, että mulla on oma soittokunta. Ja se on varmastikin se, mikä nyt sit eniten tässä jatkossa näkyy niin kuin täällä maakunnassa, toi Rakunasoittokunnan toiminta. Rakunasoittokunnasta täytyy myöntää tai kertoa se vielä, että sehän on maavoimien edustussoittokunta, mutta sen nimenä on Rakunasoittokunta. Ja sen takia se esiintyy myös näissä ratsuväen asioissa. Eli se riittää, että se soittokunta kantaa nimeä täällä te vaalitte perinnettä, mutta tuntuuko se haikealta, että varusmiehet? No toki se tuntuu haikealta, niin kuin sanottu, että jos komentajalta kaikki joukot viedään, niin onhan se haikeeta. Että näin, mutta kyllähän varusmiehiä täällä meillä edelleen sitten Lappeenrannassa näkyy, eli vaikka me keskitetään maastokoulun varusmieskoulutus tuonne Haminaan, niin sitten aina kun he on koulutettu ja kuljettajia, sotilaspoliisia, lääkintämiehiä, erilaisia meri- ja varusmiehiä ja muita, niin he sitten palvelee täällä sen loppuajan. Että kyllä täällä niin kuin Lappeenrannassa koko ajan varusmiehiä sitten on. Kyllä. Vaikuttaako tämä henkilökunnan rakenteeseen millä tavalla tämä? No vaikuttaa se toki niin, että Rakunaeskatronassa palvelleet, niin heidän tehtävät on nyt sitten siirretty muualle. Et nyt vuodenvaihteessa he siirtyvät muihin tehtäviin. Osa jää maastokouluun ja osa siirtyy sitten muihin joukkoihin. Mikä on isoa joukkoa?